Mikael, miksi juuri sinut pitäisi valita eduskuntaan? Nyt meillä on isoja haasteita terveyden edistämisen puolella seuraavan hallituskauden aikana tai seuraavan eduskuntakaudenkin aikana. Väestöikärakenne muuttuu. Me tarvitaan aika paljon lisää asiantuntemusta siitä, että pystytään tekemään ihan oikeita ratkaisuja, jos terveys on mukana. Sitten mä oon ehkä persoonana sopiva tämmöiseen hulluun eduskuntatyöhön, että mä olen utelias, energinen, kohtuullisen kunnianhimoinen ja vilkas. Mikä tekee sinut onnelliseksi? Jos joskus olisi kotona oikein niin kuin hyvää aikaa, voi istua alas, ehkä vähän rupsutella koiraa, kuunnella hyvää musiikkia. Silloin mä ainakin olen onnellinen. Sitten mä oon onnellinen kyllä metsässä. Mä voin metsässä suunnistaa, retkeillä, katsella ja kuunnella lintuja, hiihtää parhaimmillaan. Tuntureille mä oon aika onnellinen. Ja sitten jos ajatellaan työtä, niin jos mulla on oikein hyvä projekti, vähän isompi projekti, haastava, jossa saa käyttää ikään kuin tämmöistä luovaa ratkaisun taitoa, silloinkin mä oon onnellinen. Mistä huolestut? Kyllä mua huolestuttaa nyt se, että terveys näyttää jotenkin katoavan pois päätöksenteosta. Että silloin kun terveyspolitiikka asettuu esimerkiksi elinkeinopolitiikkaa tai jopa maatalouspolitiikkaa vastaan, niin terveyspolitiikka häviää. Eli terveys ja terveyden edistäminen varsinkin pitäisi saada paljon enemmän mukaan poliittiseen päätöksentekoon. Sitä me tarvitaan. Mua huolestuttaa korkeakoulumaailma. Meillä on yhä vähemmän opettajia oppilaita kohtaan. Korkeakoulun on yhä kovemmat paineet. Rahoitusta vähennetään. Et jos Suomi aikoo pysyä tämmöisen innovaatiokehityksen kärjessä, niin meidän pitää satsata meidän korkeakouluun ihan eri tavalla kuin mitä tällä hetkellä. Ja sitten tietysti minua huolestuttaa ilmastonmuutos. Se on ihan valtava uhka meille ja meidän pitää nopeasti tehdä jotain, ei vain puhua, että ilmastonmuutos on totta. Mistä liikkeestä pidät erityisesti? Tuo Kerää Raskapäivässä liike, se on sellainen, johon mä olen ilmoittautunut runsas vuosi sitten. Itse asiassa yhdessä koirani Tipsun kanssa. Me kerätään joka päivä Tipsun kanssa, joka lenkillä vähintään 2 roskaa. Ja niitä roskia riittää. Se on käsittämätöntä, miten vähän itse asiassa suurin osa ihmisistä on sittenkään kiinnostunut meidän ympäristöstä. Röökiaskeja ja karkkipapereita löytyy aivan mielettömästi ihan täältä meidän lähikortteleista. Saanko mä vihdoin syödä ton porkkana?